Tervetuloa Kaikki rahat menee -podcastin 6. jaksoon. Tätäkin jaksoa sponsoroi Completos Finland Motorsport. Kun tarvitset Completoksen tuotteita, käytä ihmeessä linkkiä videon kuvauksesta, niin tuet tätä podcastia. Ja kun käytät alennuskoodia Kaikki rahat 20, saat tilauksen ilman postikuluja. Tällä kertaa vieraana Jarno Laitinen, joka on ollut muun muassa mukana kiihdytys- ja rata-autoiluhommissa. Hänen sydämensä sykkii kaikille päriseville laitteille, joilla voi ajaa kilpaa. Hänellä on omien sanojensa mukaan aina kiire, nimittäin maaliin. Tervetuloa! Kaikki rahat menee haastatteluun. Kiitoksia, kiitoksia. Miten, onko joskus jäänyt semmoinen fiilis tästä hommasta, että on olisi mennyt kaikki rahat? Vai että joskus, kyllä se varsinkin tuossa muutamia vuosia taaksepäin, kyllä se oli ihan enemmän sääntö kuin poikkeus, että sitä sai menemään sinne enemmän kuin olisi ollutkaan. Niin. Onko se nyt monia vuosia harrastusta niin kuin takana, miten voi sanoa? Kyllä sitä harrastusta on takana sieltä varmaan 80-luvun lopulta lähtien, että jardoilta ja muilta systeemeiltä, niin sieltä se on lähtenyt mopolle edes jartaan ja muilla vehkellä sitten kavereiden kanssa. Ja joo. Pikkuhiljaa siitä sitten eteenpäin on mennyt. No mitä kaikkea siinä on sitten, mopoilla on ilmeisesti lähettynyt niin kuin liikkeelle siihen moottoriurheiluun ja se on nyt ollut semmoinen, mikä on lähtenyt kiinnostamaan ja joo, se on ihan sillä Saimaan kanavalle tehtiin silloin aikanaan ne jääratoja, missä sitten jätkien kanssa mopoilla ajettiin. Lumikolalla tehtiin ratoja ja koulun jälkeen mentiin sitten pärtsäämään sinne. Ikään nyt ei ehkä ollut vielä kuitenkaan ihan 15, mutta kuitenkin laitteet oli ja intoon. Niin joo. Siitä se on lähtenyt sitten. Mistä sitten sen jälkeen, oliko semmoinen selvä juttu, mikä niin kuin lähti kiinnostaa sitten sen mopohomman jälkeen, että siellä oli sitten näitä tämmöisiä peltoautovirityksiä oli sitten jo samoja aikaa kuin ne mopotkin, nyt tommosia Datsunin 1600-taisilla, millä ajettiin jäärätalle ja niitä oli muutama sama tapainen auto, niin kyllähän meillä siellä ankaraa kilvottelua itse tehdyllä nastarenkalla oli jo silloinkin. Joo, eli se on niinku heti ollut semmoinen, että sitä on ajattava kilpaa. Kyllä, se kilva jo on ollut sinne niinku, varmaan siitä lähtee kun mäkiautoja jo ihan ennen kouluikäkin laitettiin. Se on vähän mennyt siihen kilpailuun se homma aina. Joo. Onko siinä ollut sitten muita mukana näitä, mitä on junnuna ollut siellä jäärataan hommissa? Onko vielä mukana kilpailutoiminnassa? Siinä oli 90-luvun alkupuolesta sinne sen vuosikymmenen lopulle, niin siinä kiihdytyshommissa oli silloin niitä samoja heppuja muutamia. Ja kyllähän ne niinku kaverina vieläkin ovat seurannut noita hommia sitten, kun tämä on vähän rönsyllyt tuonne ratapuolelle ja mihin milloinkin tämä homma. Niin joo. Et kyllä siinä ihmetellä täytyy, että niinku samat jyyrät jaksaa niitä samoja leikkejä pelata vielä. Ei näistä eroa pääse. Ei ole niinku aikuisiksi päässyt tulemaan. Ei ole minkäänlaista viitettäkään siihen suuntaan kyllä. Mikä oli sitten näiden jäärata-rassien jälkeen niin sit seuraava niinku? Se oli kevyt moottoripyörä, se piti sitten rakentaa semmoinen Honda SL 125 4-tahtipeli ja sillä kun ajeltiin sitten, niin sitten kun sen sai myytyä, niin tuli ostettua tuommoinen Chevrolet Malibu 67 vuosimalli ensimmäiseksi autoksi. Onko se nyt tämä sama, mikä on edelleen olemassa? Se on se sama, mikä on nyt katuautona niin kuin muutettu. Mitäs vuotta silloin muistatko yhtään, niin elettiin, kun ostit tämän? Se on täytynyt olla 92 tai 91 tai 2. Joo. Se oli ennen ajokorttiikkaa jo tuli silloin ostettua. Se oli hyvä, kun myin sen kevari pois, sai siitä aika hyvät rahat. Se oli vähän semmoinen harvinaisempi laitos. Niin joo. Myin sen pois ja sitten osti. Se oli 3500 markkaa maksaa. Siinä ei ollut koneetta aika vaihteistoa ja semmoinen neliuvinen taksi, niin kuin rullaava hylsy. Joo. Ostettiin sen, tai ostin, ja sitten kun
äiti muori ihmetteli, että mihin ne on nyt ne kevarin rahat hävinnyt, niin mielestäni me ostin tuommoisen servulle, että niin sai halavalla, niin sehän rupesi niin kuin, muistaakseni se niin sanoi, että onko se poika ihan sekkaisin tai hulluksi, kun se rupesi nimittelemään, kun se näki, se oli tietysti vaikka räjähtäneessä kunnossa auton. Joo, voin kuvitella. Mutta se oli kuitenkin, niitä tuli syynnettyä eri merkkejä ja malleja silloin, mutta tuo nyt sattui tutulla kaverilla sitten. Joo. Tai sillä oli parikin niitä, niin siitä sitten tuli hankittua. Se oli niin kuin isän työkaverilla, mikä oli niitä vastaavia romuja rassannut aikaisemminkin. Oliko sulla sitten joku selvät sävelet sen kanssa, että mitä sille tullaan niin kuin tekemään ja minkä takia just se auto sitten hommattiin? No se oli silloin 80-luvun loppuun 90-luvun alussa, niin tuo just tämä jenkkiautoharrastus kovassa nosteessa ja muutenkin. Ne on niin kuin pennusta lähtien nuo kiihdytyshommat kiinnostanut ja niitä on tullut seurattu ihan piparasta lähtien, käytiin kisoja katsomassa muuta, niin se nyt oli aika semmoinen selkeä juttu, että amerikkalainen autossa olisi hyvä olla. Joo. Harrastepelinä, että se oli just alkuun pantiin siihen suora kuutonen ja kolmivaihteinen manuaali ja maalattiin ja tehtiin, kun ne pelti siitä puuttui, niin se tehtiin jo siinä vaiheessa, niin otettiin muotti ja tehtiin lasikujusta, että se oli niin kuin ensimmäinen kevennys ja viritys silloin jo siihen. Okei. Oliko se niin kuin ihan, se oli tarkoitus kuitenkin tehdä niin kuin kadulle silloin jo? Joo, se oli ihan, että saatiin ajoa autoksia. Joo. Se ajokortti kun sai, niin silleen sitä ruvettiin rullaa, että se laitettiin alustakuntoon ja maalattiin päältä ja sisältä, ja se oli semmoinen sohva penkillä varustettu 7 hengen lauluautohan se niin käytännössä oli silloin. Niin, silloin joo. Siinä ei varmaan voimaa ihan hirveästi ollut silloin siinä ensimmäisessä versiossa. No, siinä on yksi kurkkunen Rosester kaasutin ja 60-luvun kannet ja muut, niin kyllä siitä se varmaan 125 heppaa saattoi lähteä. Joo, kyllä. Ei se hirveästi ryntää tuommoinen 1600-kilonen lossi sillä, mutta sehän oli kiva, että kaveriporukalla lauleskeltiin ja piettiin hauskaa. Kyllä se niin kuin ihan käyttöautonakin oli sitten. Että joo. Sillä tuli käyty joskus talvella ammattikoulussakin muistaakseen. Että se oli ihan... Että ihan täys käyttöauto siinä vaiheessa silloin. Että... Joo, missä vaiheessa sitten on niin kuin... Sulla on rata-autoilua kaiken näköistä tullut puuhailtua, niin oliko se sitten sen auton ajatus sitten... Oliko selville, että sitä niin kuin jatketaan sitten myöhemmin sitä autoa johonkin suuntaan? No sehän oli sitten ihan tietysti selvä sitten, kun sai kesätöstä rahoja ja muuta, niin 8 V8-konehan siihen piti saada. Ja manuaalilaatikko 4-vaihto, niin se on ollut meikäläisen vehkesään, että niitä ei millään automaatilla pilata. Että se on aina se hammasratas vaihtoehto, niin se toimii tai ei toimi, ja se on niin kuin selkeä. Joo. Että sitten se, siihen laitettiin se 8, ja sitä viritettiin sitten perinteisillä kalikolla, mitä noita on. Ja... Mistä niitä silloin, niin kuin, se on jo 90-luvun puolen väliin jotain? Se oli 90-luvun alkupuolella, että 94 oli eka kertaa motoparkissa ajamassa sillä. Joo. Siinä oli kaverilla oli semmoinen 72 Camino, missä oli oikein 42 iso lohko alumiinikansilla ja oikein katusliksit ja kaikki oli siinä. Itsellä oli sitten siinä oli vielä silloin ihan katurenkaat ja muuta, mutta se oli neljäuvisena taksina, se ajettiin silloin vielä sinne. Ja joo. Se meni jotakin 14,6 se meni silloin, 94. Siitä se sitten lähti, että piti lukkoperäkolonin hitsattiin se, tai kyläsepät hitsasi se hirveellä puikolla 92, johon rupesi sutimaan molemmilla renkailla. Joo. Siinä on aika monta käännettyä tarinaa siinä. Sitten se muutettiin kaksuviseksi avoimalliksi, ensin kaksuviseksi HT-ksi ja huituvet tehtiin ja sitten katto pois, kun piti saa, oli kaunis kesäpäivä, niin piti avoa, että rupesi tekeminen, niin rälläkällä katto pois vai? Niin, totta kai. Silloin niitä saa tehtyä, kato. Joo. Ei tarvinnut turvakarta olla siinä. Joo, se on ollut vähän easympi silloin tehdä. Joo, tietysti kisoissa sitten, kun ruvettiin ihan FR noita katukisoja ajamaan, niin silloin pitäisi ne sääntömukaiset kaaret laittaa, pultattavat kaaret ja muut. Joo. Siitä se pikkuhiljaa lähti sitten ajaa parani 11 sekuntia ja sitten loppuaikana se meni varmaan 98 tai 99, niin se meni jo 10,82 ja jotakin 210 otti loppua. Joo. Että kyllähän se mukama taksi lähti silloinkin ja niin se oli 2,5 sekaa intaa 100 ja etupyörä ilmassa ihan videolta katsottiin todistettavasti, että se lähti sitten joo, oikein kunnon katusliksellä, missä oli ihan hauska.
Kyllä siinä meni vetoakseleita poikki ja kaikkea. Niitä tuli rikottua aika paljon niitä vehkeitä ennen kuin se sitten. No mistä kun miettii nyt vertaa nykypäivää, että itse kun rakentaa autoa, niin sitä istuu tuossa tietokoneella ja katselee netistä niitä osia ja sen kun klikkailee ja tilailee, niin mistä kaikkialta niitä niin kuin sitten silloin 90-luvun alkupuolella ja siellä, niin mistä niitä kaivettiin? No niitä oli silloin US-partsista niitä Helsingistä ja sitten tässä oli tämä paikallinen vauhtikauppa, tämä Liikaammin pitämä Star Amico, sehän toimi pitkään silloin tuossa valtakadulla, niin silloin oli suorat hyvät yhteydet sinne, ja se oli meillä siinä just siinä C-luokan Seveleskin sponsorina, ja sitten myöhemmin siinä Outlave-autossakin isot tarrat oli, että sieltä niitä sai, ja sehän sponsasi meitä siihen hommaan, ja kun itsehän se on, nyt kun oikein otetaan perkkaamaan, niin sehän on itse, olisiko se 84 tai 3 vuonna ennen Suomen mestaruuteen sillä ahdetulla swingerillä. Niin okei. Sen puolelle on joku pitkät perinteet. Sitten kautta niitä saatiin ja sitten tietysti kello tästä pörssiä pläräättiin, niin siellä oli näitä. Joo, tätä me just mietin, niin, että sitä on niin varmaan. Silloin ennen tiistä tosiaan tiedetty just mitään luoja kiitos, että leheästä katsottiin ja sitten jostakin näistä veikaseista siellä oli osia myytävänä ja muuta. Niin. Joo. Käytiin sitten autolla hakemassa aina, ei niitä mistään klikkailtuja tilata. Ei tietenkään, niin joo, tämä on just se mielenkiintoinen, kun aika vähän on itse loppupeleissä tätä tarvinnut tehdä, vaikka kaikennäköisiä osia on pyöritellyt tuossa ja muuta, mutta se, ja sitten Lappeenrannassa nyt on sattunut olemaan hyvällä tuurilla, joka kaupungissa ei ole ollut semmoista niin, osakauppaa. Kyllä. Että sieltä on sitten ilmeisesti menty ja katseltu katalogeja, mitä on ollut tarjolla, tai vähän kyselty myyjiltä. Ja joo. Semmoista perustavaraa sieltä saa sitten tietysti noita erikoisempia osia, niin niitä sitten jotakin Ruotsista ja sitten ihan Amerikasta asti tietysti, mutta se oli aika vähäistä siihen aikaan. Joo. Se tuli sitten myöhemmin vasta. Niin. Oliko sulla semmoisia jostain, mistä niinku olisi saanut vaikutteita siihen omaan juttuun, niinku lehtiä tai muita, tai onko jäänyt mieleen jotain juttuja, että onpa hienoja laitteita? Tai kyllähän se Veikasin makasin, niin silloin tuli luettu, niin siellähän jo pentuna niitä katsottiin, ja siinä oli tämä. Sen mä muistan, kun silloin käytiin katsomaan kiso, niin tuo Koskisen Ristoa jo, se oli 64 avoisen veden, niin se ajoi sillä 10-9 joskus. Mitähän se olisi ollut, se 85 tai 6. Joo. Niin sitä, sehän oli siihen aikaan varsinkin ne huimatuloisista, niin kun miettii, että hitto, kun olisi joskus tuommoinen aparaatti itsellään, niin sitten se tuli, meni siinä sitten sitä aikaa reilu 10 vuotta, mutta sitten tuli suurin piirtein saman verran kulkeva avohuus itselläänkin. Joo. Se oli ihan hauska. Ja just nuo kaikki nämä poltien seristot ja nämä, kun ajoi, tai sehän siis Nitroa tulee eka kertaa jo Suomessa, niin niitä kun käytiin katsoa, niin kyllähän se silloin varsinkin säväytti aika kovasti, kun menivät vitosia tuolla Savon sydämessä. Ja joo, ne on niinku innostanut sitten siinä omassa hommassa kanssa. Että mitäs kaikkea muuta sitten on, sitä on nyt rakennettu silloin sitä kiihdytyslaitetta silloin 90-luvulla ja oliko se niinku edelleen koko ajan niinku kuitenkin katuautona ja silleen, että sillä joo, sitä katsastettiin kuitenkin. Se oli joka vuotinen riemullinen ja jälleennäkeminen katastuskonttorilla aina siinä. Me ei voi jotenkin siihen kuvitella aikaa, siihen aikaan, että vähän toista, joo, se oli totta vähän. Mitäkö nyt on mennyt aikaa tarpeeksi, niin mitä kaikkia kommervenkkejä siellä niinku puuhasteltiin ennen tätä mukavaa katsastusreissua. Kyllähän siellä saatettiin jotakin äänenvaimennuksia vähän lisäädä sinne isohkoihin putkiin ja muuta semmoista. Että mutta kyllä siinä toisaalta sitten tuli mieleen, että silloin se rupesi just niin kuin loivenemaan se homma, tai siinä oli tämmöinen legendaarinen katsastusmies kuin Pallonivel Pakarinen, niin sehän oli oikein kuuluisa siitä, että se, niin kuin, se kun näki tuommoisia varsinkin rakennetun amerikkalaisen auton, niin sehän sen tietysti niin kuin heti, jos se sattui kohdalle, niin se keksi jotakin ihan varmasti. Niin, että sieltä väkisi etittiin niin jotain sanomista. Joo. Mut se oli jännä sitten, se oli varmaan jäämässä eläkkeelle tai jotain silloin yhdessä vaiheessa. Niin mä olin just silloin syksyllä, niin oli se katto leikattu pois ja se oli kaksuviseksi muutettu silloin. Joo. Keväällä sitten taas katastukseen sitten ja me katsoin, että ei saatana se on taas. Miten se voi olla mahdollista, että siinä se on edelleen herra töröttää, mutta se olikin jotenkin niin lepposaa tuulelle se katto, että ai jaa, pojat onkin ottanut katon pois talvella siitä, että miten sitä tälleen. Ja joo. Mulla oli sitten semmoinen lehti mukana, että näitä on saanut alunperin avona, että tämä on nyt muutettu samanlaiseksi kuin se joo alkuperäinen. Mä sanoin, että annahan se lehti tänne ja se lähti nyt takahuoneeseen rekisteröitten kanssa ja tuli pois sitten
meni siinä varmaan 10 minuuttia ainakin, se sitten, no hän nyt laittoi tähän kaikki mausteet, mitä löytetään nyt niinku kaksuiseksi SS Malibuksi muutettu täältä, siinä on nyt kaikki saman tien tuossa noja. Ai jaa, katsotaan. Oli ihan niinku älikällä löytynyt, mistä hän nyt tuulee oikein, mutta se on niin, ja kaikki joo. Meni niinku sääntöjen mukaan, niin ei siinä mitään. No hitto, sehän on hyvä. Joo. Välillä näinkin päin. Näitä on varmaan näitä hankalampiakin reissuja. Kyllä, siinä on ollut aikanaan niitä kaikenlaisia. Joo. Sitten se otettiin tuosta, niin se oli se 90-luvun, olisiko 98 tai 9, niin tuli hankittua se 64 D-luokan Vuosevelle-projekti. Tässä on niin kiertänyt pitki kyliä ja mantuja tuonne. Sekin on alun perin Lappeenrannasta lähtösi. Se on ihan oma tarinansa. Se on mielenkiintoinen juttu, kun itsekin sillä se on niin lähty siitä samalta kaverilta, mitä mä itse ostin sen silloin, niin se on ensimmäisiä tuommoisia avorakennelmia tällä kulmakunnalla. Niin. Joo. Se oli sitten Kouvola kautta, niin se oli siellä D-luo kautta, ja sitten yksi kaveri osti sen Lappeenrantaa, ja se jäi vähän kesken, niin me sitten huviksi, että tarvitsi siitä semmoisen sopiva summa, niin se siirtyi sitten minulle. Ja... Joo. Oliko siinä vaiheessa semmoinen, että tätä ei nyt pitänyt oikeasti ostaa, mutta tuli no se oli, sanotaan, että se lähti nelilinkkiä ja Unipa-nivelten hinnalla siinä se auto, niin mä ajattelin, että pakkohan se on pois ottaa, että se olisi muuten hävinnyt johonkin. Onko puhutaan nyt just tästä vehkestä, millä ajettiin sitten? Se oli se, rataan. Ei kun tämä on se Outlavi-luokka, se kiihdyssauto. Joku niin, kyllä. Tämä oli se kimppaprojekti, mutta oli niin kolme kaveria siinä, että siihen sitten... Siitä tehtiin sitten jo vähän, se oli jo silloin valmis, niin kuin, eikö ei se ollut putkirunko, se oli putkikeula, kun siihen oli värkätty jonkunlainen ja kaaretti, tietysti kun sillä on lajettu, mutta myöhemmin sitten muutettiin se ihan joo. Putkirunkoseksi ja se pistettiin ihan palasiksi. Ja... Eli sillä oli ajettu vähän niin kuin kilpaa aikaisemmin? Ja... Joo, se oli pulkkinen tuolta Kouvolasta muistaakseni, se ei ole sillä viimeksi, niin kyllä se taas 9 sekunnin puolelle mennä silloin D-luokassa. Joo. Ja sehän pyöri tässä Lappeenrannassakin silloin sitä aikaisemmin, niin pojat kävi sillä kulmaa Leningradissa ja vaikka missä tulla ulkoon, siis suurvalloissakin asti sillä autolla. Ja joo. Se on oikein semmoinen niin legendaarinen eteläkarjalainen katuauto se. Siinä on oltava luotto kohilla, että semmoisella, että kun ei ole varmaan paljon vakio-osia autoissa. Että... Mutta se oli tosiaan sitten ihan semmoinen, että siihen tietoisesti niin yhdistettiin niin voimavarat ja se auto oli niin meikäläisiä, siihen tuli hankittu osia ja muuta. Sitten oli äikkää Timo, oli niin kuin, se osti sen moottori ja vaihteisto ja perään siihen. Ja... Millä moottorilla se muuten kasattiin? Siinä oli aluksi semmoinen 508 kuutio tuommoinen prostokkikone, mikä oli tuolla Luoman Lassilla, joka siellä on Korvetella silloin aikana tuolta länsirannikolta. Niin siihen sitten laitettu ilokaasusysteemi päälle. Ja... Joo, mitä semmoista irtosvoimaa? Onko mitään tietoa? Se oli varmaan se oli jossakin 1200-1300 korvilla varmaan se ilokaasun kanssa. Mutta se oli vähän semmoinen, kun se on vanha prostokki, kun on ajettu kannet ja kaikki studiit vähän niinku ajettu vähän niinku haalta, niin se oli semmoinen pannu, että se tahtoisi levitä sitten tänä välillä, että se oli alkuvuosina semmoista taistelua. Se meni varmaan jonkun mitähän se olisi mennyt? Joku 8.9 se olisi taas sillä prostokkikoneella mennä silloin se. Joo. Mutta se oli tosiaan, kun se oli aina kappaleena, niin... Siinä tuli sitten porukalle tekniikkatutuus vissiin. Niin, kyllä. Ja sillähän sillä käytiin vuonna 2000 tuolla Stockholm Open-kisoissa. Okei, sielläkin on käyty. Se oli ihan ensimmäinen kisareissu sillä autolla, ja se oli kyllä semmoinen reissu, että siitä kyllä porukat muistaa aina muistuttaa välillä, että se ei ollut ihan, siellä ei mennyt kaikki ihan putkeen, mutta... Joo. Voit se vähän valottaa, mitä kaikkea siellä sitten tapahtuu. Niin se oli semmoinen, kun se oli niin se oli se auto just saatu kuntoon ja käyty tuolla vähän sivumalla vaan testaamassa, niin ihan niin kuin normaalia asfaltilla. Joo. Mutta tie oli tietysti suljettu, ettei sinne ketään niin, päässyt. Niin, eli tämä kuuluisa Meksiko. Niin. Joo. Niin se oli sitten syksyllä... Oliko se niin kuin elo vai syyskuu hujakolla niin Stockholm Openin kisoihin lähettiin ja meillä on semmoinen edellisenä aikaisena rakennettu kuljetuspussi, mihin mahtui se kilpailu sinne taakse ja siinä on sängyt ja ruokapöydät ja muut. Ja joo. Vanha posti joku jakelubussihan se oli. Me muistan hyvin, kun sitten oli
aikamoisella kiireellä saatu se kilpailu kuntoon ja hyvin monta kysymysmerkki oli siinä, että onko se niinku kaikki kohdilla ja sitten illalla vielä. Ja sitten edellisenä päivänä niin mietittiin, että se oli aika kirjava se kuljetuspussi, niin me ajattelin, eiköhän me ollaan nyt kuitenkin ulkomaille lähdössä, niin otetaan ja maalataan se oikein hienoksi yksi päivä. Niin viimeisenä iltana. Niin, silloin iltapäivällä ajattelin, että vetästi, me löydettiin pari ämpäriä semmoista kivijalkamaalia ja telällä vetästi se koko pussi sitten valkoiseksi. Okei. Siinä tuli sitten vielä semmoinen kävi, että se totta, menikin pakkasille illalla se keli ja se, oho, se maali meni semmoista niin jääkukan muotoiseksi, tai siitä tuli semmoinen niin kuin, se erittäin psykedeellisen näköisen linja-auto, mutta se oli kuitenkin yksi värinne sitten. Joo, kyllä. Ja sillä sitten lähdettiin sinne ja Turusta oli lauttakuljetus yli sinne Ruotsin puolelle ja myös sitten mentiin tietysti perjantai-iltana tuonne Turkuun, piti mennä niin yöksi, että aamulla lähdetään sitten. Ja tota, meillä se tiimihän oli semmoista aika reipasta, iloisia veikkoja kaikki puolia. Jonkun verran ehkä virvoitusjuomakin otettiin siinä välillä. Niin voin kuvitella. Muistan, kun mentiin sinne Turkuun sitten ja ajattelin, että eihän mä nyt, että käyn mä nyt jossakin tota, kuppilassa siinä vähän iltaa viettämässä. Ja siinä oli herrolla ja isänillä oli aika hyvä vauhti päällä, kun siinä on se 500 kilossa, niin siinä kerkesi katsoa korttia lyyvän ja joo, vähän kuppia kaataan. Ja sitten tota, muistaakseni on semmoinen pari, kun joku siellä keskustassa semmoinen joku Marilyn tai joku tämmöinen ihan ykkös yökerhopaikkahan se oli. Joo. Ajettiin sitten bussilla sinne ja katsottiin, että eihän tätä tämmöistä täyskokoista bussia mihinkään parkkiin saa, että mitä me nyt tehdään. Ja me sitten sanoin sille kuskille, että jaha, tuohon on vaihteen, niin meikä jututtaa tuota portsarin vähän ja me meni siihen jututtaa, että mitenhän kun tota, tai sanoin sille, että me ollaan tän illan bändi, orkesteri, että mihin me saataisiin tämä keikkapussi parkki, kun meidän pitäisi nuo soittimet saada tuonne sisälle. Joo. Sehän, tai ootte ihan orkesteri vai? Joo. No jätä siihen ove, että kyllä se siinä saa olla, että olette soittamaan tulossa. Okei. Okay. Siitä sitten mentiin, se oli vähän semmoinen reippaan piilata ja siinä nyt sattuu kaikenlaisia pikkukommelluksia sitten illan mittaan. Ja joo, kyllä. Se antaa niitä nyt olla omana tietona. Kyllä, oli, kyllä. Mutta aamulla oltiin kuitenkin sitten kaikista erikoisista tapauksista huolimatta, niin oltiin lautalla 7 aikaa. Kaikki mukana. Koko orkesteri, joo. Joo. Yksi kaveri taisi kerätä varttituntia, niin kun laiva lähti niin jonkunlaisesta kuulustelusta pois, mutta se kuitenkin kerkesi sinne kyllä. No niin, kyllä. Kaikki kyydissä ja homma jatkuu. Se meni ihan hyvin se tota, tai hyvin ja hyvin, se, siellähän pitää ajaa se autolla, muistaakseni oliko se 30 kilsaa, eli niin siirtymän taivalta sinne kisapaikkaan, että se, on, niin se pitää kestää se keksitys. Joo. Meillä kyllä silloin edellisenä iltana vaihdettu uudet alumastarin vanteet, ja me tajuttiin yhden mekanikon kanssa unohtaa tiukata ne niin momenttiin. Oho. Niin ne meinas irrota siinä jossakin Tukholman keskustasta. Me jälkeenpä katsottiin videonauhoita, kun ne niin lepattaa siellä ne joo vanteita, se rupesi antaa savuakin, se sen verran otti kiinni sinne koriin. Mutta kuitenkin kesti sitten perille asti, ja siinä oli, senkin minä muistan, niin venttiilin välystä semmoinen, eihän semmoinen prostokin, kun ne on tehty, niin kuin, että se ajattaa startti, ja se viiä varikolle, ja säädetään välykset, ja vaihdetaan venttiiliousia, kenties ja muuta. Joo. Siellä kun oli se, ainakin reilu 20 kilsa ajettu, niin siellä oli varmaan saatana 6-7 milliä venttiilin välystä, että se olisi kohta levinnyt koko keksintö, mutta saatiin ne nippuu kaikkia. Joo. Sitten ajamaan, eihän sitä ollut missään niinku oikealla sliksellä testattu ja muuta, niin se oli vähän liukastahan se oli sitten. Ja transbreakillä kun lähti, niin se käytännössä suti varmaan 300 metriä semmoisella 16 tuuman levellä sliksellä sinne ja meinas sinkoilla naapurikaistelle ja muuta. Mutta kun kuskilla kun oli hyvät hermot, niin eihän se muuta kuin joo. Tuli varikolle kysyä, että onko sitä kahvia keitetty, ja ruotsalaiset oli ihan kauhassa, että ne ajaa meidän päälle sille. Mutta se meni ihan ihmeen kummassa, kuitenkin kulki semmoinen hyvin, että tota, se oli muistaakseni, että me ajettiin semifinaaliin asti, päästiin sillä. Joo. Sitten tuli punavalo, peikko iski, niin siinä olisi tota, päästy ihan palkinnoille. Siellä oli siihen aikaan ihan kunnolliset rahapalkinnotkin, että olisiko ollut 25 000 kruunua peräti se. Joo, se on ihan hyvä summa. Mutta sitten se, tota, kun hävittiin siinä yhdessä, niin saatiin ehkä yksi pullo viiniä ja suklaalevy, mutta kuitenkin että niin, jotakin niin saatiin mukaan. Ratkaisevaa 0,2 sekunnin hötkyly siinä viivalta. Jotta joo.
No se lähti sitten niistä, kun oli toivottu ja saatu pelit kontoon, niin siihen hankittiin sitten semmoinen ihan kunnollinen kilpamoottori. Se oli 638 kuutiotuumainen tämmöinen Safiroffi alumiinimoottori, missä oli ilokaasu, niin siitä lähtikin sitten jo. Se oli vapaarina 1400 ja se antoi sitten sillä jyrkimällä sitten joku 1700 heppaa, niin se kulki ihan tyränä se auto sillä koneella, kun saatiin se alusta ja muuta kuntoon. Niin. Joo, se alkaa kuulostaa kyllä aika hurjalta kombolta. Et se oli vähän niin kuin, siellähän myös se Saikkola hevostallissa värkättiin silloin, katsottiin vesivaakolle ja vatupassilla mittaatiin ne rungot ja kaikki linkkikohdat ja muut, niin se joo. Jostakin syystä se nyt sattui niin kohdille, että silleen, se kun saatiin kerran säätöihin, niin sitten tietysti radan pidon mukaan vähän jotain paineita ja kulmia pikkasen mulkkas, mutta se oli niin kuin, semmoinen kuin juna se auto. Joo, minkälaisia aikoja sillä ajeltiin? Se rupesi menemään sitten, kun se iso kone saatiin siihen ja systeemi, niin se rupesi menemään, se meni jo toisena vuotena, niin se meni 7,5 silloin. Joo. Ja se meni 7,5 tasaan, kun se meni ja 300 se keläsi loppuun, että se meni kyllä todella raikkaasti sitten. Joo. Se meni aina niin kuin suoraan käytännössä, että sitten piti olla joku jotakin nestettä jossain tai muuta, niin sitten se rupesi vikkuroimaan, mutta se oli kyllä. Joo. Laikka avulle aikamoista haipakkaa. Kattoa myös siitä juvuttiin se pitää silloin alkuun, kun se rupesi 300 kulkemaan, että sehän mennäisi lentää kuuseen siitä aina. Joo. Mutta kyllä se oli semmoinen tapaus kyllä se auto. Se tuolla vieläkin jemmassa mulla tuolla korkeahan lepikossa, että ei se taas itse hylsyä mihinkään hävitetty. Niin kyllä. Eihän noita tommosia passa mihinkään hävittää. Ei, siitä saa kyllä. Ne on hienoja laitteita kyllä. Joo. Mitä kaikkea sillä ajeltiin sitten, ilmeisesti Suomen sisällä kuitenkin pysyttiin sen kanssa vai? Joo, silloin oli Outlavi kappia ajettiin, sillähän kaksi mestaruuttakin tuli, se oli 2003 ja 2005 me voitettiin ihan Suomen mestaruus sillä sitten. Joo. Se oli semmoinen hyvä porukka, että siinä oli joka jätkelle oma hommassa, meitä tuli siinä kuusi kaveria ja kun kaikki ties minkä tekee aina, niin se pelitti ja se toimi hienosti sitten se systeemi. Aika semmoista vauhikasta porukkaa ja semmoinen varikollekin aina vähän puhuu, että taas se Malibu-porukka tulee tuolta, että nyt me taas möykkää koko yön siellä. Mutta aamulla oltiin kuitenkin ensimmäisenä aina panemassa autot tulille ja joo, kyllä, että se tutkimassa säädöt kohilleen. Niin. Se ei koskaan rokottanut ajamista. Ei, se oli vaan vauhdikkuus. Niin. Vapaa-ajan vauhdikkuus. Se oli ihan hauska laitos kyllä. Mikä sen tarina sitten, niin kun se nyt tällä hetkellä on siellä sulla se hylsy vaan sitten, niin miten se sitten tämän auton tarina niin päättyi sitten? Että no sehän on nyt niin sillä, ei nyt vielä päätöksessä välttämättä, että sehän on niin ihan rungot ja kaiken, että ihan tikissään siellä, mutta siinä oli sitten ne kaksi muuta kaveria, niin rupesi pro-modi suunnittelemaan autoa ja sehän oli se tekniikka, olikin Hultikari Promodi Camarosta, että se oli jäänyt sillä jo 6.7 muistaakseni sillä koneella, niin se ne rupesi pojat sitten semmoista autoa värkkäämään, ja mulle tuli taas se rata-auto veikasiluokan rata-autokuvio, he tuli silloin, se oli 2000, no se oli varmaan 2001, kun myös se haettiin, vai miten se oli, ja se oli pitkä jo kytenyt mielessä se, että joo. Rata-autoilu, kun on tullut harrastettu ja muuta, niin pitää sitten tuommoisesta sevelestä tehdä sitten rata-auto, ja sittenhän se oli kolmas projekti, sitten vähän semmoinen isompi projekti, se rata-autosysteemi. Joo, mistä se sitten olit kiinnostunut sitä rata-autoilusta sitten pitemmän aikaa, että etitkö tietoisesti sitten siinä vaiheessa, että minkälaista tekisi? Kyllä se oli ihan selvä, kun noita just vuosimallia ja merkkiä, kun on harrastanut, niin siitä on noita muotit ja kaikki valmiina kotona, ja tietää niin kuin kaikki nippelit, mitä siinä on, ja joo. Kun vähän perehtyy aiheeseen ja tietää, että mitä siihen tarvii tehdä, niin elikkä semmoiseen vanhaa taksihan pitää tehdä kaikki, jos sillä mennään niin radalle lähteä niin uusiksi. No niin, voisi äkkiä kuvitella. Se muuta kuin tehtiin siitäkin sitten taas yksi neliövinen taksi pilattiin rataa tullut alttarilla ja kuituovet ja joo. Korvet ja jarrut ja nelilinkit ja konetta vaan reilusti taaksepäin. Ja sitten siinä oli aluksi semmoinen suorakytkentä Dognessa, mutta se oli se ei oikein pelitä noissa hommissa. Että joo. Mutta se oli myös semmoinen ennakkoluuloton projekti, että siellä oli kiva korvetteja ja porsseja ja turbovehkätä vastaan paiskoon menemään ja monesti siinä pääsi jopa maalikin ennen niitä. Niin
Joo. Miten pitkään tuommoista projektia tehtiin sitten, että se saatiin niinku rata kuntoon? No se oli se 2000, oliko se 2001, kun me se haettiin Vaasasta tuolta. Se oli 2005, oliko se semmoinen, että se oli 2005, olisi finaaleihin päästy, mutta se huomattiin, että oli lohko halaki vissiin pari viikkoa ennen sitä, ja se rupesi sekoittamaan vesiä ja öljyä. Niin. Mutta 2006 sitä päästiin sitten jo. Joo, tosi toimii. Botnia ringille ja tuonne, sieltähän se alkoi se touhu. Niin. Se on ihan hyvä. Sehän on vanha, tai tuo Historic Race Finlandin ratasarja, niin sehän on yksi vanhimpia ja suositumpia ratasarjoja Suomessa. Että monta luokkaa ja joo. Semmoiset, tuossa roadsportissa varsinkin semmoiset vapaat säännöt, että sitä voi kyllä ihan rahapussin mukaan ja mitä nyt sattuu keksimään, niin tehdään suurin piirtein. Niin kyllä, joo. Siinä voi luovuutta käyttää sitten. Joo. Miten pitkään sillä kaikkea sitten ajettiin ja käytiin sitten kilpailuun? Se oli niin 2005, jos se oli kunnossa ja silloin syksyllä päästiin ajan, niin se oli 2006, 7, 8 ja 9. 4 vuotta sillä tuli tahdottua sillä. Joo. Minkälaisia sijoituksia tässä ilmeisesti kilpaa ajettiin siis koko ajan? Joo, kyllä siinä 07 lähti ajettiin Anna täyssarja. Kyllä se, se oli jo eka kaudella, nyt, se oli sarja kakkoseksi päässyt silloin. Joo. Ja siinäkin oli just niitä tilanteita, siinä oli se muistuttaa, se oli 2007 jo, niin muistuttaa hyvin, kun oli finaalikisat ja ihan semmoinen niin selkeä pistekaula oli. Joo. Seuraava tässä. Mutta oli, että jos päästään maaliin tämä nyt vaikka 5. tai 6. niin päästään juhlimaan mestaruutta, niin siinä okay. Sen kyllä muistaa hyvin, kun siinä kävi, se oli sitten vapaassa harjoituksissa, niin meni vetoakseli poikki. Eikä ole varaa osaa tietenkään, kun nekin oli kustomina tehty tuolla Karpiolalla, niin ei ollut varaa puikkoa eikä mitään muutakaan sinne. Niin. Oliko se ensimmäinen kerta, kun hajosi vetoakseli? No se oli ensimmäinen kerta silloin, ja se kyllä sattui niin huono saamaan kuin olla ja voi. Niin. Joo. Mutta siitäkin oli liikuvis otti päähän, kun se sinne alastaro pääsuran alkuun levisi, että sinne niin kerkesi miettiä monta juttua ja mietittäisi nyt jotakin hyvää tähän pitää nyt keksiä tai mitä, niin lopetti tupakapolto siihen, kun se meni se akseli poikki. Ai jaa. Se oli niin kuin se meni poikki tuohon ja siihen loppui tupakapoltto. Niin kuin laakista. Miksi? No siksi, että jotakin hyvääkin tästä on nyt seurattava, että se on niin kovin luonteelle katoa. Kyllä. No joo, ei ole harmittana se. Ei, se on kyllä, me on sanonutkin, että niin kuin moottoriurheilusta, niin kyllä siitä on monia hyviä juttuja sattunut. Joo, tämmöistä en ole kuullut keneltäkään vielä, että se on niin kuin päätetty siitä. Että se oli joo, siitä joo. Ihan hauska. Sen jälkeen on varapajaisissa sikaria puolitella, mutta ei tupakkia tullut. Joo, aika senkin hauska. Senkin voisi rahaa sitten sijoittaa näihin. Niin, joo, jos sille nyt jotain käyttöä näistä romuista joskus löytyisi. Ehkä. Mutta se oli silloin, kakkoseksi päästiin silloin. Sinä vuonna. Sitten oli 2008, niin silloin oliko silloin sama juttu, että silloinkin oli toisena sarjassa. Joo. Ja silloin taas oli, tämähän nyt kuulostaa aina vähän selittelyä, mutta pitäisi nyt valottaa, mikä se on, että se oli, oltiin Ahvenistolla ja siellä oli vähän sama tilanne, että olisi päässyt, kun olisi päässyt vaan maaliin, niin silloin oli vielä reilumpi se pistejohto. Joo. Päätösuran jälkeen se kurvilta, että päätösuran tultiin, niin hävisi jarrut siinä, kun oli tämmöinen akseli, missä ei ole, niin pitäisi olla se semmoinen niin kuin uivat ne laipat, ettei se sitä sylinterin mäntää vie taaksepäin. Niin kuin kolmannella polkaisulla vasta tuli jarrut siinä, niin se oli niin kuin kaksi polkaisua liian myöhään, niin sinnehän se meni joo. Rengasvalliin sinne päätysuora päähän ja aika syvällekin vielä. Pääsimme siitä lähtemään vielä jätkien perään, mutta minä muistan aina, kun se oli varmaan saada se Pekka, kun ajoi sille keltaiselle korvetelle, niin ihan kuin se olisi morjestanut siinä naureskelle, kun se ajoi siinä ohi, kun se oli pari autoa taaempana. Ai se tiesi, kun hän jos tuosta pääsee ohi, niin mestaruus on sitten taas siellä. Niin, niin kyllä, kyllä. Joo. Se oli kyllä hyvin tunteikas hetki. Taisin kiroitakin siellä kopissa aika äänekkäästi, mikä nyt ei mihinkään kuulunut, mutta kun tiesi, mitä siinä tapahtui. No joo, niin kyllä. Joo. Vähän jälkeenpäin vähän naurattavasti. Mutta se ei kuulu tuohon moottoriurheiluun, että niitä pikkujuttuja sattuu suuntaan toiseen. Kyllä, joo. Siinäkään ei, jos pääsit jatkamaan, niin siinä ei niinku itselle eikä autolle käynyt ilmeisesti. Ei, se meni niinku peräältä, se kääntyi sitten ympäri ja se meni niinku peräältä, että siinä kun pisti pää vaan penkkiä ja otteli, milloin jysähtää, niin sinnehän se
lasikutupalikat ja valot ja muut releet jäi sinne, mutta sitten sain sen käyntiä, läksi ajamaan. Kyllä mä nyt sain varmaan 7. tai 8. pääsin maaliin, mutta se oli vähän joo, kyllä. Liian myöhään sitten. Niin, totta, joo. Onko sattunut aikaisemmin tuommoisia, tuli tästä mieleen, että kolaria tai muita vakavampia juttuja koskaan? Ei silloin oikeastaan aika jossa se oli vähän semmoinen, että silloin tietysti pitääkin yrittää nää täysillä vettä, niin muutama kerran tuli sitten poistuttua, olisiko se kerrankin sinne tarun mutkaa tuli vettyä sille, että se oli siellä lepikin, mutta ei siinä muuta kuin oikoa sitten vaan lekailla niitä vehkeitä ja laittaa valoja sinne. Miestä ei ole tarvinnut oikoa kertaa. Ei, siinä on kuin henkisillä ruuhilla siinä on selvitty. Että. Joo. Ja kyllähän se tuossa niin siis ihan kilpailutilanteessa, niin siellähän on tuossakin rataa tuossa monen väristä maalia ja renkaa kuvaa kyljessä tänä päivänä, että siellä on just Saarisen kanssa, sen korvettimien kanssa, ja sitten oli tämä, kuka vilkejä, tämä Rajavore Juha sillä kovalla turpoladalla, niin senkin kumitukset on siinä kyljessä. Ja joo, siellä on vähän otettu kontaktia. Joo, se on hitto hyvä luokka ja sarja, kun siellä on niin monenlaista vähettä, A- ja V-käsiluokka samassa lähdössä, niin siellä on monenlaisia laitoksia ja monenlaista isäntää. No minkälainen isäntä itse oot, kun laitat kypärän päähän? Ootko semmoinen varma ja varma kuski, että sä otat niinku varman päälle ne linjat tai ajat varman päälle vai minkälainen sulla on? Osaatko sanoa yhtään, minkälainen itse oot silloin, kun se oli laitetaan? Varmaan silloin alkuussa se oli just, kun rattaa hommaa tuolla isommalla autolla, niin se oli vähän semmoista enemmän tai paremmin tullut silleen, että tokihan nyt välillä meni linjat leveäksi ja muuta, mutta kyllä se nyt on, kun sitä on niin kattunut ja miettinyt, niin kyllä se kuitenkin täytyy ajaa silleen, että se jossakin vaiheessa lähtee, on niin kuin ulkona vähän se keksintö tai jotain muuta, että muutenhan se menee niin kuin liian hiljaa sitten. Hmm. Että kyllä se niin kuin tulee, niin kuin limitillä tulee minun mielestä ajettua sitten niin kuin ajamaan lähetä. Että joo. Sen kyllä on huomannut tuossa rattahommassa varsinkin. Tuossa Formula Vortti, mitä viimeksi on siinä, sen huomasi varsin hyvin, että siinä niin välillä piti vähän jo toppuutella, että niillä kun ajellaan pihalle, niin se on sitten ne tukivarat solmussa ja kaikki, niin kyllä tuollaisella koppiautolla, niin nehän nyt on hyvin suojassa vielä. Että kyllä, kyllä, vähemmällä vahingolla selvitään. Niin, ja se on aina, kun ei se nyt tarvitse olla kuin joku kantteri tai joku juttu sille vähän huonosti, niin sehän on rikki se vehet, kyllä se pitää aina mielessä pitää, ettei siinä niin kuin, joo. Eihän se aika niin kuin sieltä radan ulkopuolelta tuotte, kyllä se niin siinä tontilla on pysyttävä se keksintö. Joo, kyllä. Näin on vähän kuullut, että muilta tuttavilta, että herra on aika kilpailuhenkinen kaveri. No, että kyllä se mieluummin sitä voittaa, kun häviää. Että niin, kyllä me ymmärrän. Täytyy tehdä aina. Joo, se on ihan oikein. Mutta reilulla hengellä tietysti, että ei käy mitään hölmöilemään. Että niin, kyllä, että ei pilata toista ajoja sillä. Että joo, sitten päästään ilmeisesti tuonne viimeiseen vuoteen tuosta ajettiin tuolla valkoisella laitteella, niin siihen jotain muutoksia oli ilmeisesti tehty viimeiselle kaudelle sitten vähän, mitä kaikkea siihen puuhailtiin. Kyllä, siihen laitettiin kevennettiin sitä reilusti ja alustaa puotettiin alaspäin, kolmilinkkisysteemit taakse ja kaikenlaista tehtiin, mutta kun sitä ei kerrottu kunnolla sitten säätämään ja testaamaan vasta, kun kisaa paikalla, niin se vähän, se kulku nyt jonkun verran parani, mutta se ei kuitenkaan sitten niin kuin panostettu työhön näin, niin parantunut. Joo. Niin kuin olisi pitänyt, mutta kyllä sillä kuitenkin kolmanneksi tajettiin, tai päästiinkin siinä loppupisteessä sitten. Että mutta se oli tosiaan, joka vuosi oli aina jotakin ongelmia, niin kuin noissa nyt tahtoo tuollaisessa itse tehdyssä vehkeessä olla, mutta kyllä se niin, totta pääosin kuitenkin, tai aina lopputulemana oli, kun jälkeenpäin miettii, niin helvetin hauskaa hommaa se oli. Just näitä korvetteja, ja Porsche ja muita turpomiehiä oli hauska kiusata tuollaisella vanhalla keksinnöllä. Lähti vaan reippaasti liikkeelle ja antoi mennä, niin hyvää siitä tuli. Joo, se oli sieltä kiihdytyshommista niin kuin hyvin hallussa se liikkeelle lähtö. Sillä pystyi monesti, jos vaikka oli aika, jossa tosiaan niin vaikka 7 tai 8, niin sillä sai aina sen 4-5 paikkaa, kun lähti vaan. Silloin, kun se valo, viimeinen valo sammuu, niin samaa tien, kun lähti ja piti sen sille ihan siinä limitissä. Ja joo. Tänä monesti tuli, se oli vaikka 10. ruudusta, jos sinne tuli katsottua siinä lähtöruudukossa silleen, kun ne on 2 rivissä, niin tuli katsottua, että niin kuin valmiiksi auto ihan pikkusen, tähän nyt ei saa
paljon vinoja, mutta pikkusen niin sinne päin, kun tiestä tuossa se latu aukeaa. Joo. Niin sinne päin vähän vinkkeliä, ja sitten kun lähettiin, niin lähettiin kanssa. Kyllä. Ja ne pojat kirosi monesti, että taas se jokilaiva tuli sieltä ohi saatana ennen ensimmäistä kurvia. Että. Kyllä. Se ei tossa, kun tuota lehtikuvaakin katsoo, niin se ei oikein jotenkin niin kuin näytä kuuluva siihen joukkoon tuolla rataan jo hommassa, kun se ei niin kuin alun perinkään ajatus ollut se. Että... Niin, kyllä se vähän semmoinen erilaisempi projekti oli jo. Ja... Mutta ilmeisesti se nyt sitten hyvin kuitenkin kuljetti noilla muutoksilla. Ja... Kyllä se kuitenkin sit pysyi eihänä melkein aina, niin se sai hyviä pisteitä ja muuta. Niin... Ja sittenhän sitä aina ajaa enemmän kuin ennen sitä oppii ajamaankin sitten ja uskaltaa työntää. Niin... Kyllä. Hyviä sinä sitten aina kävi loppupelistä kuitenkin. Miten sitten 2009 oli viimeinen kausi, mitä ajettiin tuolla laitteella, niin mitä sille autolle sen jälkeen sitten? Se on nyt tuolla tallissahan, se on siitä otettu tuo moottori ja vaihelaitikko siihen mustaan tuohon katuautoon ja pantu ne siihen ja se on nyt niin kuin siirretty kesäauto vakanssille. Se näet nyt niin kuin hyväksi vaihtoehdoksi sen, että semmoinen laite, millä on ajettu kilpaa aika kovaa, niin otetaan se moottori ja laitetaan se katuauto. Niin, no se on tuossa sen jännä homma, että se tuon rata-automoottori on alun perin ollutkin tuossa C-lukaan kiihdysautossa. Joo. Se kun ihan normaali 98 bensalla menee, niin se aluksi lainattiin niin kuin siihen ja nyt se ajettiin 4 vuotta kaasupohjassa Suomen moottoriratto ja sitten siirrettiin takaisin siihen avoautoon. Ja... Joo. Pääsi niin takaisin käyttöön niin. Siihen, että... Manuaali Super T10 laatikolla ja muulla, niin se on semmoinen kevyt avuauto, niin se on mukava pöristellä tuommoisella manuaalilla tulla menemään. Eli sulla on edelleen se sama kori, mikä ostettiin ensimmäiseksi autoksi silloin? Kyllä, se on se sama, mikä on, onko se sitten 91 ostettu, niin siinä tuo niin kevättä oottelee, pitäisi nyt tuossa mennä tietysti, jos oikein käytettäisiin maalarilla se nyt ensi talvena. Ja... Joo. Taka-akseli siihen täytyy vaihtaa. Siinä on nyt lukoton alkuperäinen kutosmalli, kun perään siinä on väliä semmoinen 1/8 kierros, niin se ei välttämättä kauan sitä leikkiä kestä. Että... Joo, se voi olla, että... Tuossa oli vähän meni, kun otetaan tuosta valkoisesta autosta, niin siinä on torssinen lukollinen hyvä taka-akseli, niin pannaan se sinne. Joo. Kun hake riittää ja pitää nyt vaan ruveta tekemään, se on äkkiä kevät käsillä tuossa. Niin, kyllähän se kaikille tuntuisi aina kiire tulevan niin. Keväällä, että... Muistelin tuossa, että muutama vuosi sitten taisit ruveta laittelemaan takaisin niin kuin ajokuntoon tätä mustaa, joo. Mikä on, niin kuin, että taisi olla silleen, että joskus keväällä puhetta tuolla työpaikalla, että nyt se tulee kevääksi ajoon, mutta taisi se vuoden vielä venähtää. Kyllä kuitenkin. Se taisi venähtää, joo, siinä tuli muita juttuja. Joo. No, nuo, se oli, olisiko sun 8 vuotta niin kuin ajamatta saatu siinä. Joo. Sitten nuo junnarit rupeaa tuossa jo painostamaan sen verran, niin kun rupeaa niin vinoilemaan, että miten se on mahdollista, että meillä on autotellessa tuommoinen avoauto, mutta sille ei ikinä ajeta, että mikä tämä juttu oikein tässä on. Niin, että muksut oli sitä mieltä. Niin, no sitten ne piti laittaa, että päästiin jätkien kanssa vähän pöristelemään tuonne. Niin, no niin, jätkät on päässyt nyt avoauton kyytiin. Kyllä, ne on kovasti tykkää, kun pistetään AC/DC soimaan ja hurstikepistä isompaa tuppaa, niin kyllähän siitä nyt aika moni tykkää siitä. Joo, ei siitä voi oikein tykkäämättä ollakaan. Niin, satamaan jäätelön syönti sinne. Joo. Piitsin kulumille. Kelpaa lähteä käymään. Miten sulla sitten, sä oot ajautunut vähän tuommoisen formula-homman mukaan kanssa. Kerro vähän siitä, että mistä se homma lähti liikkeelle. Ja... Se on niin... Kun noissa HRF-kisoissahan niitä on näitä luokkia, monenlaisia uudempia ja vanhempia formuloita ja kaikki ne tuossa sitten sponsorina toi kaveri, millä toi asennuspaikka, niin sain senkin höyräytettyä noihin ratajohommissa. Se oli ensin sponsorina katselemassa niitä hommia ja sitten tuossa yhdellä kaverilla taas oli tuossa Imatran puolella semmoinen 85 Reinhardtin Formula Fordi, niin joo. Ajamat tai pitkä, niin hyö, sitten kun olet tuttu enästään, niin tekivät siitä jonkunlaisen liisinkin jutun tai semmoisen sopparin, että sen kun ajatte, kun paatte kuntoon, nehän laitettiin kuntoon sen. Ja joo. Sillähän hyö sitten ajoikin useamman vuoden ja sitten se Eeron tyttö ajoi kanssa sillä nyt. Ja siinä oli siipivormulaa välillä ja lokosta ja kaikkea. Ja sitten me itsekin, ja... milloinhan se olisi ollut 2000
15 taisi olla, niin vitsi, mä vähän murisin, että pitäisiköhän laitisenkin käydä koettamassa, jos se mahtuu tuommoiseen keksintöön. Niin. Okei. Okay. Niin siellä vähän niin kuin vitsinä lähti silloin ja katsoi, että ajopuvussa on leimaa jäljellä ja säännönvirran Pekkaalle soitin, niin tämän laittuun viesti, että miten se on se rataleima, kun sehän pitää 5 vuotta, se on niin kuin voimassa. Niin. Joo. Se saatiin sitten leimat takaisin voimaan ja eihän siinä muuta kuin ängettiin ukko kyytiin ja lähdettiin Pohjanmaan kisoihin ja sehän meni ihan mukavasti sitten. Ukko mahtui kyytiin. Kyllä se mahtui, mutta ei sinne jäänyt yhtään ylimääräistä tilaa tuonne keksintöön, että se on vielä tuo, se on tuo 85 tuonne aatunne, se on niin kuin kaikista ahas. Joo. Malli, että se oli kyllä järkyttävä ahas, se on semmoinen, muistan aina, kun ekaa kertaa läksä ajamaan, niin siinä no se vaihekeppi sillä niin takana, jotenkin nyt piti kolmoselta kuin neloselta tai toisinpäin, niin piti niinku kääntää käsijana ympäri, että sen sai niinku päälle. Okei. Ei mahu samassa asiassa. Niin ja nelosta, kun laittoi tuppaan, niin muistaakseni piti niinku puhaltaa keuhkot ihan tyhjäksi sille kunnolla, että sai sen just ja just, että sen naksahti kiinni siihen. Se on niinku tarkka. Vähän semmoista mietittävää tuli siinä hommassa aina. Sitten. Joo. Mutta se oli kyllä ihan, kyllä se muistaa ekaa kerran, kun pääsi, se oli silloin oli tuon Botniarinkin uusi rattaa profiili tehty, niin pääsi vetämään sillä, kun sehän on niinku, jos se painaa 500, mitä se painaa 50 kiloa vissiin. Joo. Ja kun on jarrut on ja kuitenkin niin kuin, se kääntyy silloin, kun käännetään ja pysähtyy, kun pyydetään, niin kyllä se kontrasti tuommoiseen 1400 kiloiseen lossiin, niin se oli ihan järkyttävä, että vaikka sinne tehoa ja hirveästi on, mutta kun se on kevyt ja joo, matala, totta. Niin sehän kulkee niin pirusti, niin kyllä se oli. Eli millä moottorilla se on? Se on ihan vuorti 1/6 kentillä, että ei siitä lähde kuin 105 heppaa, kun sitä lähtee. Joo. Mutta kun se on tosiaan rata-auto tehty, niin, niin se on kipittää hyvällä niin, tavalla. Niin, se oli kyllä yksi parhaimpia moottoriurheilukokemuksia, kun sillä pääsi kertaa ajamaan. No miten meni ensimmäinen kerta kilpailussa? Kyllähän se, siis sieltähän taas tulee, olikohan se niin kuin joku kolmas palkinto, vai mikä sieltä olisi tullut silloin? Joo. Sillä ei hirveästi ollut niitä auto, mutta oli se kuitenkin varmaan niin kuin, siinä on aina 2 luokkaa samassa lähdössä nyt, vajaa 10 autoa oli siellä. Joo, kuitenkin. Kyllä se oli niinku, kun tuossa istuttaa ihan asfaltissa kiinni, niin se on niinku niin, kyllä suoraan sanottuna vähän jännitti lähteä sinne ajamaan ensin. Joo. Onko ollut ennen muuta semmoista, kun tuosta jännittämistä puhuit, niin onko ikinä aikaisemmin, jännitätkö ikinä kilpailuja tai kun olet ajanut pitkään, niin oliko kyllä, silloin aikaisemmin? Se on ihan, tuntuu olevan niinku sama juttu varsinkin, kevään ekoskisoissa ja muutakin, niin kyllähän se pulssi on aina aika, kyllähän sen tuntee niin siellä, että se on niin aika korkealla. Ja joo. Niinhän se pitää ollakin, silloin sitä on skarppina valoissa ja muuta. Että. Niin, totta. Mutta kyllä se tosiaan nyt tuo yllätti tosiaan semmoinen, että jos olisi rahoja vähäkään jostakin suunnasta tuloilla tai itsellä, niin kyllä tuommoinen yksi formulavuorti olisi tuossa meidänkin tallissa. Että. Se on kuitenkin niin kustannustehokasta hommaa, kun tuommoinen niitä saa jo siis reilusti alle 20 ihan kokonaisia vehkeitä. Joo. Et 10 ja 20 välillä löytyisi hyvinkin. Ja sitten se on vakiotekniikkaa sulle, se kestää ajella purkulevällä ja renkassarilla. Yhden kun ostat keväällä, niin se sama setti toimii märällä ja kuivalla, niin se on niinku joo. Kaikista tähän mennessä mittaanilla isommilla autoilla on kustannustehokasta ja semmoinen joo. Mukavaa hommaa. Ja tuossa oli sitten milloin se oli Ahvenisto 50-vuotiskisa, niin silloin pääsi siellä ajaminen, se oli vielä hauskampi sitten, kun siinä on niitä korkeuseroja, ja siellä oli autojakin aika paljon. Niin joo. Siellä sitä rupesi pääsi treenaamaan sitä ilmakytkintä ajamista ja muuta, niin pääsi siitä jyvälle, niin sehän rupesi kipittää ihan kummasti, ja siinä tuli siinähän kävi semmoinen, että siinä tuli niinku aika jo pohja-aika, ja sitten 2 voittoa. Molemmista lähdöstä tuli voitot sillä autolla. Me katsotaan, joo. Muistatko yhtään niitä aikoja, mitä sillä ajettiin? Se meni yhden 31 alle, se meni. Joo. Just ja just. Et siihen sillä pääsi. Jälkeenpäin sitten taas, kun olen sitä miettinyt, niin siinä on muutama kohta, minkä olisi ollut koettaa toisellakin tavalla, mutta kyllä se nyt, kun se riitti siihen hommaan. Niin, niin totta, joo. Ja se tuli se eka lähtö vielä, oli vielä semmoinen, että se nosti hirveä vesisateen ja myräkän silloin. Aha.
Ja me on aina tykännyt niin vesisateessa just ajaa noilla vehkeillä kuin vehkeillä, että se on vähän niin kuin jäärätällä ajassa. Aa, kyllä, kyllä, että se on niin sulla semmoinen mukava. Niin, ja tuolla Sevelelläkin kun ajettiin, niin siinä kun tehojen puolehan sinne niin kuin ei pärjännyt, mutta sitten jos sattuu satamaan vettä, niin sehän on se teho, ei silloin ratkaise, että se on sitten se ajo-homma, niin se oli jätkätkin monesti ne aina pyöritteli päätä, kun meikäläinen siellä katteli ennusteita ja tuli, että sataisi nyt niin saatanasti vettä koko kisaa ajan, niin se olisi kaikista paras. Joo. Se ei varmaan kovin monelta kuulu suusta tuolla varikolla se, että vettä toivottaisi sataa. Se oli olisiko nyt just 2007 muista, kun mentiin Ahvenistolla oli, ja silloin tuli ihan sikana rupestamaan just ennen Veikas ja A-luokan lähtöön. Joo. Siinä oli sitten, se oli Liukkosen Jussi kanssa väännettiin. Siinä ei montaa sekuntia ollut maaliviivalla enää sitten ykkös- ja kakkospaikasta, niin se oli niin kuin jännä, että jos kuivalla kelillä ajettiin se, niin siinä olisi ollut niin kuin ihan selkeästi varmaan 15 sekuntia ainakin. Okei. Okay. Ja siellä oli mä muistan aina, kun mentiin, järjestäytettiin lähtöä ja katsoin, kun siellä oli näitä pemaareita ja kaikkea, niin kuin pitää ollakin, kun turpovehkeitä ja muita niin kuin saloja just sitä lähtee. Ja joo. Katsoin, kun herra Liukkunen, se on puheenjohtajana HRFssä, niin katsoin, no nyt on kulufikamorassa, niin saatana, sillä on ihan uudet sadekkelin renkaat. Ja mietin mielestä, nyt nimittäin se auto lähtee menemään nyt. Joo. Ja sehän ajoi, se ajoi aikaa, jos niin se ajoi siis paalulle molemmissa lähössä. Ja nämä oli nämä, tutkinut niitä aikoja, nämä huomattavan varakkaan tiimin porukat niillä Pemarilla, kun ajoin, että tämä ei ole mahdollista. Ei se voi sillä Kamarulla ajaa kovempaa kuin näillä Pemareilla. Joo. Mutta se oli, siis sehän on niin semmoinen sadekkeli SS-äijä, että se kyllä. Okei, okay, se on hallussa se homma. Joo. Niin se oli silloin sama se vuortilla, kun ajettiin Formula-vuortilla, niin se oli repeä se taivas satamaan. Ja joo. Siinäkin oli varmaan, siinä ei ollut kuin 203 sekkaa, oli, vai oliko liian alle 2 sekuntia maalissa ero sen toisen, joka tuli toisena sitten. Ja se oli vielä ekaa kerta, kun ajoin niin Formulalla sadekkelissä. Metriäkään sitä ennen ollut ajattu. Ei ollut harjoitettu. Pikkasen jännitti nimittäin. No ei, voin kuvitella vähän. Sekin oli sitten Parkfermeissa kysyä, että missä se, että oletko paljonkin sateessa. Ja mä sanoin, että ekaa kerta oli nyt, niin sä sanoit, että nyt kyllä valehtelet, että ei voi olla mahdollista. Eihän se on, kun silloin kun ei ole kurvissa, niin, tai lätäikossa, niin pitää sen suoran ja kaasun pois, niin kyllä se siinä menee. Joo. Jos se on välillä liirus, niin ei se mitään haittaa, ei sitä pidä säikättää. Niin. Joo. Kyllä pääkylmänä. Niin, niin, se on kyllä. Sadetanssi aina vaan kehiä sitten, niin pyöritteli päättäisiä. No kyllä. Kyllä tuo just formulavuorten homma, niin se olisi niin se kaikista paras tällä hetkellä, mitä jos noita isoja kisoja ratoja meinaa. Niin eli se kiinnostaisi nyt niin kovasti. Kyllä, joo. Mikä sen auton tilanne nyt on, missä olit mukana aikaisemmin? Että se on nyt ne vähän puhelet, ne ensin sanoo, kuulemma lähdössä ehkä Ruotsia tuonne ajamaan jonkun kampanjassa. Ei kuulemma melkein ollut semmoinen, että se on niin kuin käytännössä vuokrannut sitä sitten aina. Joo. Mutta nyt kuulemma ensi kesäksi ei voi luvata, jos se menee rikki tai jotakin, niin sitten ne jää ne ulkomaareissut niitä ajamatta. Niin. No niin, kyllä. Ja viime kesänähän se oli nyt ekaa kertaa noihin HRF-kisoihin, että tuli se sääntömuutos, että pääsee näillä uudemman mallin formula-vuorotella sinne Eerokissa ja jo sillä Mygalella ja sitten tämä Laine ja näin näillä uudemmilla Zetekki-vehkillä, niin se oli Botnia-ringillä, se oli otin ajamassa, niin se oli kyllä jännä, kun nehän on niin kuin setekit, että niissähän lähtee varmaan, eikö ne ole 160 heppaa tai jotakin. Joo. Tuossa on vaan 105, niin silläkin pääsi silloin, niin parannikohan se aika siinä, olisiko se ollut 6 tai 7 sekuntia kierrosaika sillä vanhalla kenttiläisellä, kun pääsi niin kuin jyvästä kiinni ja ilman kytkintä, kun laski menemään siellä. Niin joo, se on huomattava. Se oli mukava, kun siellä oli uudempaa Zetekkiä sillä aika jossa takana, niin ne oli vähän niin kuin harmillista. Ne vähän niin kuin pyöritteli päättäessä. Me kävi siinä varikolla niin ihan hyvässä hengessä kävi sanon, niin kuin vinoilemassa. Tai teillä on täällä kaiken maailman ruiskuja ja moniventtilikansi, että ei meillä ole kuin yksi kaksikurkkinen Weber ja työntötangot tuolla. Miten tämä lista tänne kone voi olla? Joo. Mutta sekin on ihan hyvä auto. Ja nyt kun sitä on saatu värkättyä ja testattua, niin se on. Sillä pärjää. Kyllä, sillä pärjää. Ja ihmeen vahvoja laitteita. Että tuokin nyt tuntuu, että just Botnia-ringillekin pitkää vasuuria, kun tullaan sieltä, se huuttaa sen 7,5 tonnia, mutta ei se ole moksiskaan se keksintö siitä. Joo. Vaikka niin aika vakio peli on. Että niin, kyllä.
Miten tuommoisiin formuloihin muuten, niin jos vaikka sanotaan niin näitä tukivarsia ja muita, niin mistä semmoisia niin saa? No niin, tähän ei noita nyt onneksi mennyt noista pahemmin semmoinen, että kyllähän niitä tullaan jossakin verstalla tekevät sitten, mutta ei ole ainakaan meillä ikinä niin pahasti mennyt pihalle. Niin, että ei ole ollut tarvista niin, hommata, että sitten fiksaillaan niitä. Joo, se on kuitenkin sen tietää, että jos tuommoisella osuu johonkin, niin se on niin heti ne on ne kulmat ja muut persillä, että se on joo. Silleen tarkkaa jättämähän se on tuo. Kyllä. Mutta se on kyllä mukavaa hommaa, jos mikään. Katsotaan nyt, miten se ensi kesä, että se on vain sitten, jos olisi rahoja jostakin, niin kyllähän noita saisi vuokrattua tuolta muiltakin, mutta joo, pitkän pennin kaikki rahat, kun näihin menee, niin, tai on mennyt jo, niin minkäs teet? Joo, se, että on ainut henkilö tässä haastattelussa, kuka on kokenut tämän. Kyllä. Mitäs kaikkea muuta? Sulla on karting-hommaa myös, mitä on puuhasteltu. Joo. Mistä se oikein lähti alun perin? Onko sitä niin kuin pitkään ajettu? Se oli vähän porukalla hankittiin neljätähti karttinkään silloin saatiin edullisesti, niin ruvettiin ihan, tehtiin semmoinen niin sarjapistesysteemi ja muuta, ja sitten jäärata tehtiin tuonne järvelle, ja muukko on sinne Kimisirkuitille sinne varikolle jäävätetty siitä rataan, missä on sitten ajettu, niin se on kyllä hito haskaa, se on taas ihan eri homma, tuommoinen jääradalla ajaminen, kun saa painella menemään niille, niin joo, tuossa sulla on mukanakin lehti tuossa Vauhdin maailmaa lehdessä juttu tuosta jääkarttingista. Mm. Mistä semmoinen lehtijuttu kiinni? Otettiin sitä teihin yhteyttä vai otitteko työ lehteenpäin yhteyttä? Muistatko minkälainen? Niin, muista miten se oikein oli. Se oli tuo niin kuin Lappernauaa. Niiden radallahan se on. Ja se, oliko sitten joku sitä kysely vai mistä se oli mennyt? Niitähän ajetaan tuolla isommilla radoilla sitten ihan niinku virallisia sarja, mutta tämä kun on tämmöinen oma juttunsa tämä, niin joo. Siihen oli tosiaan, meillä oli, oliko niitä 10 vai 11 autoa parhaimmillaan sinne, ja se on ihan semmoinen, niin kuin tuohan kaikista kustannusta jokaisi tommoinen homma, kun sitä ei niitä liikaa virittelyä ja muuta, niin joo. Ja autot kun kulkee saman verran, niin se on aina sitten kuskista kiinni, että kyllä. Halavinta harrastusta tähän mennessä ihan ylivoimaisesti. Joo, itsekin kävin nyt silloin, sait ylipuhuttua minut, niin. oli hankala, soitit, että lähenkö ja sanoin, että totta kai ja kokeilemaan ja oli kyllä oikein mielekästä puuhaa, vaikkei ne autot kovaa kulekkaan, mutta se, että se on jotenkin niin kyllä. Erilaista ja hauskaa puuhaa ja oli kyllä tykkäsin kovasti ja siellä videonkin tein löytyy sieltä mun kanavalta joo. Tästä hommasta ja käykää ihmiset katsomassa ihmeessä ja on kyllä mielenkiintoinen harrastus sekin kyllä. Että kyllä. Se on just kun nuo junnaritkin on nyt siinä, että ne nyt on siihen vähän innostunut, niin se on senkin puoleen sitten noita, tulee värkättyä mielellään katsoa sitä, miten se siitä menee, mutta en ole yhtään yllyttänyt niitä pikkujätkiä noihin ratahommiin ja muihin, kun tiedän mitä se on sitten pahimmillaan tai parhaimmillaan, että käy vaan tuossa muukossa ajelemassa aina välillä ja sillä sitten puolin. Kyllä. Eli muksuille on vähän niin kuin silleen, että miten tykkäävät itse, niin sitä joo. Mukaan sitten ajellaan. Että joo, en yhtään yllytä kyllä siihen, että hyvä onkin tuolle, että omalla porukalla käyvä sinä vähän pöristinen, kun se on se rata sinä lähellä. Niin joo. No miltä se nyt näyttää sitten, että tuleeko muksullakin tulevaisuudessa menemään kaikki rahat näihin motorsport-hommiin? Onko ne kuinka kiinnostunut? Ei ne onneksi ole siitä, että ne on enemmän tuonne jalkapalloon ja judon puolelle tässä vaiheessa ainakin. Että joo. Tuo on just semmoinen hyvä, kun se ajaminen itsessään ei maksa paljon mitään tuossa, niin kyllähän ne nyt tuossa muutama kerran kun käyty nyt varsinkin tuota talvikarttinkin ajamassa, niin siitähän ne niinku innostui ihan. Joo. Et siinä sen näki, kun niillekin selittää sen homman, miten se kannattaa se kurvi ajaa ja muut jutut, niin kyllähän ne ton ikäiset niin hirmu äkkiä sinne oivaltaa. Se on ihan hauska itsekin katsoa sitä. Että niin, kyllä. Siinäkin yksi perjantai ajettiin varmaan 4-5 tuntia. Silloin oli semmoinen, että oli niinku asfaltti keli, mutta se oli satoi vähän räntää tai lunta, että se oli kuitenkin niin asfaltilla märkänä. Joo, märkänä. Siinä 5-6 sekuntia ne sai molemmat kierrosaikansa tiputettua siinä. Joo, se on jo ihan hyvä. Kyllä se tonnikäisellä menee hyvin perille se homma, kun ne on kevyitä jeppejä vielä. Niin, niin kulkee kivasti ja käyttäytyy auton hyvin. Ja sitä tässä nyt on ajeltu aina talvella sitten.
Joo. Jää hommattu vähän semmoiset, ettei tuonne järvijälle oikein uskalla mennä. No nyt ei ainakaan tänä talvena. Soutuveneellähän sinä voi lähteä ajelemaan saluun. Joo. Ei ole muuten veneily koskaan kiinnostunut noihin moottoriurheilun puolesta. Ei ole niinku kilpan mielessä, että meillä on semmoinen vanha mahaukinen piirtuvainen projekti tuossa, mutta se on taas ihan eri lukuissa ja se nyt ei tähän oikein liitykään. Mutta joo, kyllä. Sinäkin on V8-kot valmennaa tulla odottamassa ja muuta, mutta ei nyt varmaan tarvitse kertoakaan, että mistä se nyt kiikastaa se homma. Että aika ja rahaa kuulisi, niin kyllähän niitä vehkeitä olisi tuoda muitakin. Kaikenlaisia vehkeitä, joo. Ei ole sitten nuorempana tullut ajettua ilmeisesti niillä mopoilla sitten jäärataa. Prätkät ei ole sinulla ollut sit se juttu vanhempana. No noita oikein. Vanhoja englantilaisia moottoripyöriä on tuossa paljon, että semmoisia vanhoja niin kilpalaitteita hän on nekin, että mutta ei niillä, no silloin jäärataa sillä Royal Enfieldillä ajettu silloin. Imatralla ajettiin joskus, millahan se oli? Se oli ihan 2000-luvun alussa, niin nämä klassikkovehkeitä oli. Niin. Joo. Ja on silläkin ajettu siellä jääratakilpaa. Että semmoinenkin löytyy tallista. Se on siellä, aina voi välillä käydä sitten ajelemassa. Joo, me ollaan katsonut sulla hyviä kuvia ja videoita aina, kun sekä sulla on tämmöinen itsenäisyyspäivän perinne. Että joo, ei pitäisi aina töissä talvellakin käydä moottoripyörillä välillä, että pääsee näille harikkamyhille ja muille sanomaan, että missä ne teidän vehkeet on. Joo. Se on ihan hauska, että näitä on. Joo. Onko mitään muita laitteita vielä tullut? Ootko päässyt niinku koeajamaan tai kokeilemaan? Tai onko semmoisia, mitkä kiinnostaisi vielä käydä kokeilemassa, mitä ei ole päässyt ajamaan esimerkiksi? Kyllähän niitä on varmaan kaikki maailman laitteita olisi, mutta ei nyt ole ollut tarvista silleen lähteä. Se on aina, kun käyt jotakin mielenkiintoista laitetta testaamassa, sinähän tiedät, että miten se rupeaa polottelemaan. Niin pieni riski on käynyt. Niin. Joo. Tämän takiahan me ensin vähän mietin, että kannattaako me lähteä sitä jääkarttinkin aika kokeilemaan. Niin. Tietää, että kuin siinä äkkiä käy. Se on kyllä semmoista tuohon, että siitä ei niin kukaan sanonut, että se niin tylsää olisi, kun pääsee koettamaan. No ei varmasti. Ja se on helppo sitten, kun sullakin on lyhyt matka siihen radalle ja niin muksujenkin kanssa niin lähtee käymään. Ja se ei ole semmoinen oma show aina, niin kuin, niin, jos autolla lähdetään radalle. Niin kyllä. Helppoa ja halpaa, mikä ei niin kuulostaa omituisella, kun puhutaan moottoriurheilusta. Joo, se on vähän epäyhtälö niin ehkä. Kyllä. Onko tuommoisia, tulleeko vielä mieleen jotain tuommoisia kilpareissoja tai muita kommervenkkejä? Ainakin tämä oli tämä Ruotsin reissu nyt vähän semmoinen, mikä on ilmeisesti erityisesti jäänyt mieleen. Kyllähän niitä, siinä on kuitenkin tullut ajettua niin kymmeniä vuosia eri vehkeillä eri luokissa, niin kyllähän siinä niitä tarinoita on niin hyvinkin paljon ja kaikenlaisia, mitä ei välttämättä ihan kannata ei ole kaikille selostaakaan niin, että kyllä se rata-autohommassakin se tuli ihan hyvä porukka silloin siinä tuon Sevelin, kun ajettiin, niin niitä siinäkin hommassa, niin kyllä niitä juttuja ja tarinoita oli aika hauskoja siinä, että kerrankin oliko se Kemuorassa, niin me meni jarrun levyposahti halki siitä ja sitten Helsingissä uusi partsi hyllystä soittelemaan sinä heti. Se oli vähän sama tilanne, että jos ei saa kuntoon, niin se on taas hommat siinä. Niin sinne soitettiin ja sen sanoi, että kyllä tällä tämmöiset, minkä korvetteen levyyt ne nyt olikaan, niin löytyy. Ja sitten ne sovin, että ne pistettiin siitä taksilla lentokentälle ja Vaasan kentälle vähän äkkiä, että me ei saata aamuksi aatot kuntoon. Ai ihan, katsotaan. No sitten ne laittoi se sanoi, että no joo, hän laittaa kaverin viemään niitä ja sitten siinä tuskissa oteltiin muutama tunti ja alkuillasta ne sitten tuli se kone sinne Vaasaan ja yksi kaveri lähti hakemaan niitä ja sitten se tuli takaisin, että ei saatana, että se sanoi sen aina, että tässä on nämä rahtikirjat, mutta ei niitä levyjä missään näy, että kirjat tuli, mutta levyt oli kuitenkin Helsingissä, että en tiedä mikä siinä kävi. Oho! Sitten Lappeenrannassa miettiin yhden tai parikymmentä korvattiharrastia ja soitti yhdelle, niin sanoi, että hänellä on kyllä yhdet semmoiset levyt tuolla Lappeenrannassa, mutta se oli tosiaan nyt Kemuorassa, oli nekin saatiin siitä sitä matkaa vissiin 600 kilometriä. Joo, se ihan tämmöinen polkupyörä. Se oli sitten niin yksi tiimikaveri, se lähti bensan Mersulla tietysti illalla ajamaan, se ajoi Lappeenrantaa suoraan ja se kaveri tuli, se oli Saimalla mökillä, se oli vielä lauantai-illalta
mutta hän nyt voi lähteä ne antamaan se ajoin sieltä Suursaamalta tähän Lappeenrantaan ja antoi levyt sille kaverille ja se lähti puuttamaan Meresulla takaisin. Oho. Kemoraan ja ne saatiin sitten aamulla aamuyöstä ne tiimipojat oli tietysti tuota baarissa taas tapansa mukaan ja joo. Se tuli se kaveri Meresulla sitten vähän ennen valomerkkejä sinne ja ne laittoi. Tai minä muistan aina, kun sanoin, se portseri sanoi, että kyllähän tänne narikka on kaikenlaisia laittanut, että eihän ikinä näitä jäähdettyä kilpajärvelemiä tänne narikka on laittanut roikkumaan. Okei. Okay. Saatiin sitten aamulla, minä sitten sanoin vielä jätkille siinä, mikä nyt ei varmaan sinänsä illalla mitään auttanut, pannaan ajoissa kuntoon se auto ja katsoin, että ne käy ne osaat siihen. Niin, totta. Aamulla sitten 8 aikaa varikolle, ja hän ei mitään käynyt, niitä piti, ne oli niin kuin varmaan 4-5 milliä, eli iso se halka, sitten se otti sinne puristimen pohjaan kiinni, että sitten piti. Tehtiin semmoinen suhteellisen iso sorve, että tunkattiin perä, oli pukkien päälle ja levyt kiinni ja sitten auto käynti ja vaihdetta tupaa ja sitten lamellilaikalla kato, niin kuin sorvattiin ne pienemmäksi. Ja se oli silloin, se oli muistaakseni, se piti olla katastettu se auto vissiin 9 mennessä, niin se oli varttia vailla 9, kun se oli kunnossa. Ja saatiin just katastukseen se auto. Joo, siinä on ollut aika tiukilla taas. Se oli kyllä. Kyllä niille hintaa tuli, kun se sillä Veikasin Mersulla kävi Lappeenrannasta ne hakemutta ja se mitä haitannut, kun päästiin ajamaan. Niin, sitten. Totta. Mutta siihenkin on taas uhrattu aikaa ja rahaa ihan jokunen penni, että on päästy oikeasti ajamaan. Että. Kyllä, siinä ei niin kuin heitetty. Siinä olisi moni varmaan, että no se on nyt siinä se homma, mutta me katsotaan nyt vielä, soitetaan tuonne niin. Etelä-Karjalaan ja kysytään sieltä. Se vähän kertoo siitä intohimosta ja poltteesta päästä ajamaan ja kilpailuhengestä ja muusta, että sitä ei ihan herkästi luovutetakaan. Kyllä. Kyllähän niitä tosiaan noita tarinoita on monenlaisia ja siinä kiihdytyshommassa varsinkin, niin se oli aika rehvakasta se meno sillä Outlavin aikana, mutta joo. Mutta näitähän on sitten. Ja hyvähän se on, että onkin. Niin, kyllä. Joo, ja mitä ainakin itse arvostan näissä hommissa hirveästi, että sieltä jää varmasti paljon muistoja ja kyllä. Kaikkia. Ja harvalta kuulee semmosia, että vaikka olisi kuin huono päivä ollut, mutta ja mennyt vehkeet hajalle, mutta kyllä se jälkeenpäin aina sitten on yleensä naurattanut vähän. Kyllä, että ja sitten kun miettii, miten paljon siitä just tullut uusia kavereita ja tuttuja, niin se on ihan uskomaton se tätä meidän kanssa kysyä, just, että sieltä on varmaan tullut, niin kuin monet sanoo, että sitä kautta on, ja sitten se voi olla ihan se pelkkä jo ystäväpiirikin vanhempina niin kuin pelkästään. Kyllä. Sitä kautta koostuneista hyvistä tyypeistä sitten koostunut. Näin se just on. No miten se on nyt ollut vähän palannut takaisin tähän viime kesän aikana ilmeisesti tähän kiihdytyshommaan. Joo, myö tota. Niin siis tää just tää Melasen Jussi, sen, se on niinku lapsuuden ystävä tyyli siltä varmaan 5-vuotiaasta lähti just sen nuorempanakin. Niin sen kanssa hän ottaa mopoja viriteltiin ja jäädätä hommia ja jäätä ja tuotu niinku porukoissa, niin silloin tuommoinen 6-4 avo galaksia, niin se on tota sillä käytiin jysäyttämässä sitten viime kesänä vähän. Se oli hyvä, kun se aikanaan sekin oli se auto sillä hitoon pitkä ja se oli niin kuin vakiolla 8-kolla ja aika orkiskunnossa. Minä muistan aina, kun se sanoi silloin, että tämä on semmoinen cruising-peli, että tälle ei tarvitse tehdä yhtään mitään tällaisen kuin ajellaan vain. Niin me ajeltiinkin sillä käytiin just ydinasevaltiossa ulkomailla ja vaikka missä poverissa ne kävi kiertämässä. Ja mutta sitten siinä vaan jossakin vaiheessa kävi silleen, että se totta hankki siihen vähän isomman koneen ja sitten kun me sitä sille just sanoin, sekin tykkää, että on niinku hyvät vaihteiset ja muuten manuaalilaatikollahan se on sekin ollut nyt sitten aina sen jälkeen. Ja joo. Sitten tota, me joskus siinä kun viitsinä, tästä ei varmaan ole 10 vuottakaan läheskään, kun me sanoin, että eikö tuota nyt pitäisi vähän keventää, että kun se on, painaa 1800 kiloa tai jotakin, että teet siihen lasikutun ovet ja laitat keulat ja muuta, sen, että ei helvettihän semmoisia rupeaa, mutta sitten siinä ei mennyt kuitenkaan pari vuotta, niin joo. Kyllä se vaan otti hartsipöntöt esille ja teki muotit. Ja sitten tota, no se oli toissa kesänä, se kävi, silloin käytiin ekaa kerran nytte, että saatiin ihan oikeat sliksit tuota Grönmanin Jarmolta siihen ja käytiin koettamassa, niin se ihan siis viimalta lähti yllättävän hyvin ja muuta, mutta kun siinä oli vielä synkronoitu vakiolaatikko, niin eihän se pykälä mene päälle semmoisessa keksinössä. Joo. Viime kesänä sitten, tai silloin toisessa kesänä syksyllä mietittiin, että jos siihen semmoisen kunnon suorakytkennä hankkisi, niin Jerikon laatikko saatiin ostettua vähän porukalla siihen. Ja
häyssä säädettävä kytkinä silloin aikaisemminkin ja muut systeemit ja sitten just kevennetty kuituovet ja muut, aika semmoinen tutun kuulonen se prosessi kaikkineensa, niin sitten joo. Viime kesänä oli puhetta, että pitää lähteä muojaamaan, koska tuommoisella suorakytkenellä aikaisemminkin ajanut ja noita tuhrannut. Niin. Joo. Sittenhän me lähdettiin käymään siinä. Siinä oli vielä se taka-akselituenta ja alusta vähän jonkun verran hakuisesta. Siinä ei käytännössä ollut niin vakioon nähdä oikein mitään parannuksia. Ja sitten tuommoisella oikealla sliksillä ja nyt kun nuo pitää nuo kiihdysradat, ne on saatu semmoiseen liimatalamaan, että se on ihan järkyttävä se pito, niin sehän meinasi. Mennään niin kuin kaiteesta toiseen ja muutenkin siinä aluksi, että se oli ihan hirveä ajettava se keksintö. Joo. Muista se eka lähden jälkeen, niin mietin, että ei hitto, tässä on kyllä, että tämä on niin kuin vaarallinen tämä laite, että ei tästä joo. On niin kuin järki ajella sitä. Että. Mutta eihän sitä nyt sit voinut jättää ajamatta, että pitihän se nyt kolme lähtöä ajettiin niin kolmannessa lähdössä, kun se, tota, se meni oikeasti varmaan parikymmenen sentin päästä sitä betonikaa, että sitten poukkasi toiselle kaistelle ja me ajattelin, että nyt se saa kyllä riittää, niin se tuli sanomaankin se FHR-toimitsee siinä, että se on nyt pojat semmoinen homma, että ennen kuin täällä medihelit ja muut kopterit, niin nyt sitä ei ajo loppu ennen kuin päätetty alustan kuntoon. Joo. Mutta sitä ennen kuitenkin se kerettiin ajasta, tota, niin menikö se 11 ja 2 vai 3, kun se meni ja 195. Ja semmoinen, että siinä oli se välitys liian harva, että se nelosta kerkesi käyttää ehkä sekunnin tai pari siinä. Joo. Sitä vähän muuttaa sitten. No kyllä se oli niinku, jos viimeksi on 99 ajanut siellä liimaradalla, niin nyt tuli 2019. Hmm. Ja oli se kyllä, en sitä muistanutkaan, miten mukavaa se on, kun tuommoisellakin lossilla lähtee menemään, kun siinä pistää. Ja siinä saa 6 tonnia lyödä taalua, siinä on se koneekki, niin se on huomattava iso kokoinen kahdella isolla dominaattorilla ja joo. Kaikki maailman alumiini superkoopereet kansalle, mutta se niinku aika hyvin karjuukin se panno. Niin 6 tonnia tauluja kytkin sivuun, niin se niinku rutina kuuluu vaan, kun se lähti menemään. Ja taisi sitä vasemman puolen eturengasta sekin nostaa, kun se lähti. Ja sitten Jerikon laatikkohan se semmoinen, että se on niinku pidetään se läppä sillä lattiassa ja veijät ilman kytkintä vaan isompaa tupaa niin paljon kuin jaksaa, niin sen kun paukahus kuuluu ja meno on niinku jatkuu, niin se on se on niin kuin järisyttävä se meininki siinä kyllä. Että se niin kuin vaan kestää ja menee sitten. Se on varmaan semmoisen ratissa se lähdön hetki on semmoinen, niin kuin, se on kouriin tuntuva tuommoisen laitteella. No varmasti. Täytyy niin kuin ihmetellä nyt jälkeenpäin, että esimerkiksi se, siinä on massalevy semmoinen vähän parempi. Se oli vielä tuosta mun rataa tuosta, niin semmoinen siis varaa kytkin levy, mikä on ollut siellä hyllyssä varmaan 100 vuotta. Niin. Ei kirjoittu muuta saa, niin me pistetään tuo, kun se pohdilta tai siihen Jerikoon käynyt. Kyllä se vaan kesti sitten kuitenkin. Joo. Nyt se on sitten taas ensi kesäksi, tota, nyt laitetaan sinne vähän alusta tuentaa ja oikein rallimallin levy ja muuta. Niin. Alusta ja jarrut kuntoon. Niin, ei siinä jarruja tarvi siinä kaatossa, mutta niin. No eihän niissä. 10 sekuntia sinne nyt haettaisiin ja nyt jäi viimeksi niille. Se olisi se kolmas lähtö, kun se olisi mennyt. Se on aina se jostain tässäkin, että jos olisi mennyt maalle, niin se olisi kyllä ollut ihan. Joo. Kun katsoi niitä väliaikoja, niin ihan kevyyttä kamaa. Mutta jäipähän nyt sitten ensi kevääksi vielä. Mutta tämä on nyt sitten viimeinen kerta, kun menee sillä autolla. Ja sitten saa Jussi kyllä ihan itse ajella sillä. Niin, että saa harjoitella. Semmoinen pommikone. Että. Joo. Onko sulle tullut sitten vähän ikää, että tuota, tulee tämmöinen fiilis? Vai olisiko ollut 20 vuotta sitten samat fiilikset? Onko muuttunut niin kuin ajan mittaan se, että minkälaisilla laitteilla uskaltaa työntää menemään? Kyllä sillä uskaltaa työntää, mutta se on tosiaan, kyllähän se kuitenkin sitten, jos siinä käy niin kuin mielestä, jos se nyt jostakin syystä kääntyisi kattoille, niin ei se nyt mukavalta tunnu, ja siinähän voi sattuakin, mutta tietysti onhan se, että nyt siihen pannaan päivitetään ihan kunnolliset kaaret ja muut systeemit. Että. Joo, kyllä. Ja kyllähän se sitten, kun se on se alusta kunnossa tuommoinen pitkä akselivälinen lossi, niin kyllähän se suoraan menee, senhän tietää kyllä. Ja kun paino on, niin ei se siitä sen kuin vaan antaa soittaa. Että. Kyllä. Mutta se oli tosiaan viime kesänä vähän semmoista. Sekin oli semmoinen oma reissussa semmoinen hauska kuin mikä. Ja siinä oli kyllä monenlaista kommervenkkiä ja kaikki ne katsastuksineen siinä hommassa. Että. Joo. Ihan hauskaa hommansa, mutta tota, kyllähän se nyt sai itsekin sillä joskus lähteä ajelemaan sitten. Joo, totta kai, kyllä. Joo, kyllä. Miten sulla on nyt vielä se
auto, minkä ostit ensimmäisenä, ja siitä on nyt sitä katuautoa tehty. Onko sille nyt, sitä oli vissiin, oliko sulla peininkin niin kuin maalauta nyt? Niin, se on vähän vuosikymmeniä välissä niin kolohintunut, jos menettiin käyttää se maalarilla tuossa vähän siihen. Joo. Ei siinä oikein tarvitse semmoinen ihmeempi tehdä, että ottaa sen peräys siihen kehtaan vaihtaa, ja männän renkaat varmaan olisi hyvä vaihtaa, että se savuttaa sen verran, kun sillä on niitä ratoja tahkottu, mutta katsotaan nyt. Se on kuitenkin se, tänäkin päivänä vaikka menisi siihen nyt ja laittaisi venttiliosit sitten löysyt, kun siinä on sen verran nosto, että ne kun laittaa tiukalle ja akuun paikalle, niin sehän lähtisi tulille saman tien siitä. Joo, totta. No mikä ei ottei. Joo, vieläks tulee mieleen, miten noita tapahtumia, niin käytkö itse niin kuin pelkästään kattelemassa kesäaikaisin? Niin, se, no ensi kesänä nyt se on varmaan, että sillä Galaxilla tulee lähettyä ajamaan, mutta katsotaan nyt, miten tuo rattahomma sitten. Että tuonhan se nyt on lähettävä ehdottomasti tuonne Kymiringille sitten katsomaan niitä moottoripyöräkisoja. Ja nyt tässä taitaa olla, sen piti jo viime syksynä olla nyt tuon HRF-kisoja niin kuin finaali siellä, mutta me ei saanut sitä varikkoa tai jotakin siihen kuntoon, että olisi päässyt. Joo. Se olisi ollut makeata päästä ajamaan sinne Formula Worldia uudelle radalle, mutta nyt se on sitten tulevana kesänä, mutta nyt näyttää tällä hetkellä sille, että ei, ole niin kuin, ei pääse ainakaan sillä autolla ajamaan, että pitää nyt katsoa jostakin kehtaisi ottaa sen verran vuokralle, että pääsisi nyt uudelle radalle ajamaan, niin pääsisi katsoa, että miten ne joo. Palikat soi siellä pitkillä suorilla. Kyllä, poltettaa tässä kovasti olla siellä. Kyllä, se että ihan selkeästi, jos joku haluaisi lähteä rahoittamaan tai tukemaan vähän, tai jostakin ilmoitusta rahaa, niin varmasti semmoinen joo. Siirretään yksi evelle tallista pois ja laitetaan Formula Worldin tilalle, eihän se sen kummempi juttu. Ei joo, niin totta. Kyllä se ne ulkona tarkenee ne romut kyllä sitten jossakin joo. Sivummalla. No, toivotaan, että siihen pääsisi joskus vielä takaisin. Eiköhän siihen pääse, kun vähän suunnitella ja katsella. Kyllä, ajan kanssa. Ei ole minnekään kiire. Eihän tässä kiire ole. Paljon on kerännyt puuhata ja varmasti kerkeä paljon vielä puuhaillakin. Että kiire joku maali sitten. Niin, sitten kun hypärä pääsi. Joo. Hyvä. No, eiköhän me laiteta tässä homma pakettiin. Pistetään pillit pussiin. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia.